Eipä hei, musta. Ostin joku aikaisemmin tämmösen kaapin. No, se tässä kuvassa kauhean hyvin näy, mutta ostin kuitenkin. Nyt mä vihdoin keksin sen vaan käyttöä. Laitetaan sinne mun kiintolevyt. Kaikki YouTube-videot projekteina on säädetty näille levyille. Sen lisäksi tää ylemmällä hyllyllä on vielä kiintolevy, jotka on vielä käyttämättä. Niitäkin on kertynyt aikamoinen kasa. Huomasin vaan juuri tuossa, kun perkäsin kaappeita. Täällähän levy on kuinka paljon vielä. Jos pitäisi spaata, niin kaikki löytyy. Jokainen video löytyy. No okei, ihan kaikki, mutta käytännössä. Sen lisäksi ostin vihdoin viimein uuden tuolin. Tässä kävi valitettavasti vähän niin, mitä ajattelin, että ostin vähän liian halvan tuolin. Ominaisuudet ovat vähän vaatimattomat, mutta kyllähän tämä parempi on kuin toi vanha. Ainakaan se ei natise yhtä paljon. Hei hei. Lois Lurso.